Marialle ilmestynyt enkeli ilmoitti tälle itse asiassa kahden lapsen syntymästä. Ensin enkeli sanoi, että Maria itse tulisi raskaaksi ja synnyttäisi pojan, jolle tämän olisi annettava nimeksi Jeesus. Sen jälkeen enkelillä oli toinen viesti. Hän kertoi, että Marian sukulainen Elisabet oli vanhalla iällään tullut raskaaksi ja oli niin ikään synnyttämässä pojan. Ja siitä enkeli sanoi näin. Myös sukulaisesi Elisabet odottaa poikaa vanhalla iällään. Hän, jota sanottiin hedelmättömäksi, on kuudennella kuukaudella, sillä Jumalalle ei mikään ole mahdotonta. Kun enkeli poistui Marian luota, Maria päätti lähteä saman tien Elisabetin luokse, hänen luokseen, joka odotti juuri nyt omaa ihmettään, joka oli odottanut sitä vuosikymmeniä, ja nyt ihme oli toteutumassa. Hän lähti siis kiireesti henkilön luokse, joka oli kohdannut Jumalan voiman ja eli omaa ihmettään todeksi. Hän tiesi, että hän voisi oppia paljon ihmiseltä, jolla oli kypsää elämänkokemusta, joka oli joutunut odottamaan omaa ihmettään läpi vuosikymmenien ja jonka rukouksiin nyt vihdoin viimein oli tulossa vastaus. Raamattu nostaa tässä hyvin kauniilla tavalla esille sukupolvien välisen ja suvun sisäisen yhteyden voiman. Jos laajennamme sukukäsitettä, näemme tässä myös seurakuntayhteyden merkityksen. Voit parhaiten synnyttää sitä, mitä Jumala on kutsunut juuri sinut synnyttämään tähän maailmaan yhteydessä toisten kanssa seurakuntayhteyden keskellä. Näyttää siltä, että Maria, joka meni Elisabetin luokse 3 kuukaudeksi, kävi siellä 3 kuukauden intensiivikurssin, jossa hän oppi paljon lisää Jumalan toiminnasta ja joka valmisti häntä siihen tehtävään, joka häntä oli odottamassa Jeesuksen syntyessä aikanaan tänne maan päälle. On viisautta etsiytyä yhteyteen omien näkyjensä kanssa, Jumalalta saatujen tehtävien kanssa. Silloin kaikki sujuu parhain päin. Rukoillaan. Taivaallinen Isämme, kiitämme sinua siitä, että on olemassa niitä, jotka ovat kulkeneet ennen meitä samankaltaisen tien, jonka sinä olet meille viitoittanut. Kiitos siitä, että autat meitä oppimaan heiltä, jotka ovat kulkeneet ennen meitä. Kiitos siitä, että sinä olet säätänyt siunauksen sukupolvien väliseen yhteyteen. Sinä olet säätänyt siunauksen sukujen sisäiseen yhteyteen. Ja sinä olet säätänyt siunauksen seurakunnan keskinäiseen yhteyteen. Aamen.